No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu007. Tänään me luetaan mun kommentteja. Ja jos tää video saa 1 tykkäys, niin Joniks pääsee hoitoon. Että joo, tiettäkää tykkäys, niin Joniks näköjään pääsee hoitoon. Mä en niinku yhtään tiedä, että miksi Joniksen pitää mennä hoitoon, mutta okei. Okay. Joniks on naisten hakaaja. Okei, tää on normi kommentti, ettei tässä mitään, mutta se jatko tohon alas jonkun toisen kommentin. Ja geisha-patukka. Okei, joo, nyt mä ymmärrän niinku, että miksi Joniks pitää vielä hoitoa. Että Joniks, niinku, sun pitää vähän chillaa vähän se, että niinku, Joniks ei. Laitoin vahingossa haarukan pistorasiaan, kun katoin tätä. Kotia höynä 1v1 bottirahasta 50 euroa veto giftin saatana botti. Okei, elikkä jos tätä jotkut haluaa ottaa 1v1, niin menkää sätteä Epicissä semmonen kuin Zator33, niin se varmaan mieluusti tulee pelaamaan teitä vastaan 1v1, silloin kun se ehtii, että menkää vaan, ottakaa niinku 50 euron vetoa, että kumpi voittaa, että mä niin haluun nähdä, että se olisi aika nice. Miten sulla on broidi komoat, anna mukke XD? Voitteko olla lapsiystävällisiä? Ei, koska mä en halua olla ystävällinen kenellekään. Ootko 2007? Joo. Kossu, olisit kirahvi ilman pituutta. Älä oo pahalla, vaan tosi pahalla. Tehkää IRL-video Miken, Jooniksi ja Hegenkaa! Okei, me voidaan tähän IRL-video. Eka teidän pitää etsiä Mikke meille, koska me ei tiedä yhtään miltä Mikke näyttää, niin ettekää Mikke. Ja sitten veikkaisin, että me tehdään se IRL-video sitten, kun Hege saa 10 000 tilaajaa, niin Hege sitten ui kylpyammeessa, mikä on tänne rahkaa, että mä veikkaat sitten, mutta se Mikke pitäisi löytää eka, että se on ollut kadoksissa nyt jonkun aikaa. Ändää mut frendeiks tai otan sun tilauksen pois. Okei, joo, mä menen nytte itkeä itteni uneen, kun mä menetin yhden tilaajan, koska mä ädään nyt tätä tyyppiä, joten joo. Tee tutoriaali, miten olla hauska ja miten saada tyttöystävä. Mulla ei oo kokemusta kummastakaan, joten en. Mitä eroa on Roopella eikä hei Kossu007 ja Etanalla? Roope on hidas. En mä oo hidas. Älä kerjää tykkäyksiä. Sori, se vähän meni jo, mutta meidän pitää saada Jooniks hoitoa. Okei, joo, ehkä tää niinku on tässä näin, että mun aivosolut on kuollut jo muutaman kerran tässä kokonaan, kun mä oon lukenut näitä kommentteja. Mutta jos mun pitäisi niinku ennustaa, että mitä kommentteja tähän videoon tulee, niin jos mä niinku kysyn, että mitä mieltä tyypit on tästä videosta, niin mä veikkaan, että joku kommentoisi, että se on ihan perseen hyvä. En mä tee miten loogisesti se menisi mihinkään tähän videon kohtaan tai mitenkään, mutta niinku voisi alkaa käyttää niinku, että joo, mitäs mieltä olit mun tekemästä ruuasta? No oli kyllä ihan perseen hyvää ruokaa, mutta mä veikkaan, että ehkä ei kannata alkaa käyttää sitä. Mut joo, en mä tiedä, meidän pitää testaa tätä taktiikkaa. Mut joo, että tässä oli mun hienoja kommentteja, että mä menetin itkeä itteni uneen, koska mä menetin yhden tilaajan. Ja tsekkaamaan, että onko mä geisha-patukka. Mut joo, heippa!